Ja tiedoksi, minä en leiki enää pihmoleluilla. Mutta ei puhuta tästä asiasta enempää, vaan mennään suoraan aiheeseen. Elikkä, joo, otsikossa lukee oikein. Ja syy. Haluatte varmasti tietää syyn, minkä takia mä en voi niin kuin ylläpitää tätä musiikkikanavaa, on se, että olette varmaan huomannut sen, että ainakin tää mua harmittaa, mutta ei välttämättä teitä. Mä en tarkoita sitä, että jos mua harmittaa tää, niin se harmittaa teitä. Mut mua harmittaa se, että kun mulla on 2 kanavaa, ei 4 vaan 2, niin se on niin kuin sillä aika vaikea ylläpitää, koska jos mä teen musiikkia, niin sitten mä unohdan kokonaan videoiden teon. Ja sitten kun mä teen liikaa videoita pääkanavalle, sit mä unohdan musiikin. Elikkä se vaihtelee tosi paljon. Ja mä haluan olla aktiivinen molemmissa kanavissa. Mut se ei oo niinku onnistunut ollenkaan. Et silleen niinku on tullut tosi harvoin vaikka musiikkia. Ja sit kun mä oon alkanut tekee hirveästi musiikkia lisää, niin sitten ei oo tullut videoita pitkään aikaan. Sitten jotkut ihmettelee, että onks mulle käynyt jotain tai onks niinku silleen, että mä en enää jaksa tehdä videoita. Ja mä oon nyt päättänyt silleen, että tulevat videot tai musiikit tulee sitten pääkanavalle. Ja jos te ootte ylpeä, niin mikäs ettei. Mut mä en tarkoita sitä, että mä haluan sen takia siirtää tulevat musiikit sen takia, että mä en saa tarpeeksi tilaajia. Vaan se syy on siihen, että mä en pysty hallita tai niinku ylläpitää molempia kanavoita, koska mä haluan olla mieluummin aktiivinen molemmissa kanavissa, mutta se ei ole aina mahdollista. Mutta sitten kun tulee musiikkia lisää, niin se tulee tänne pääkanavalle. Ja aika moni mun katsojista varmaan kuuntelee enemmän täällä pääkanavalla mun musiikkeja, koska välttämättä jotkut ei tiedä mun toista kanavaa, tai sitten ne ei niinku välttämättä jaksa katsoa niitä tai semmoista, että ne haluaa jotain muutakin sinne kanavalle kuin vaan musiikkia. Että joo, tässä on nyt käynyt näin, mutta toivottavasti teille ei tullut paha mieli siitä, että mä niin kun tein kanavan ja sitten yhtäkkiä se siirtyy sittenkin pääkanavalle. Mä oon pahoillani, mutta mä en tiennyt, että näin voi tapahtua. Silloin kun mä tein sen toisen kanavan, niin mä olin ihan varma, että mä pystyn olla molemmissa aktiivinen. Ja on ollut jotakin videoitakin, missä mä oon puhunut, että miksi mä en oo tehnyt videoita. Tai sitten, miksi mä en oo niin kun jaksanut tehdä vaikka musiikkia tai videoita. Ja se on ollut myös se syy, että mä oon niin kun tehnyt toiselle kanavalle videoita ja sitten on unohtunut kokonaan se toinen kanava. Että se on niin kun silleen aika harmillinen juttu. Mutta tässä kävi nyt näin. Mutta jatketaan tästä eteenpäin. Jos sitten mieli muuttuu, niin varmaan palaan takaisin. Mutta mä en kuitenkaan poista. Mä en poista mun räppejä enkä sitä kanavaa. Koska jos mä aion sitten tehdä uudestaan sinne räppiä, niin sitten mä teen. Mut mä en aio poistaa sitä. Tykkää, jos sun mielestä tää video oli hyvä. Tai semmonen, että sä sait hyvää tietoa siitä, että mitä on nyt tapahtumassa tässä mun YouTube-kanavien jutuissa. Ja sitten lähetä kommentti alas ja ihmeessä käy tilaamassa. Onko se? Tossa on kamera. Käy tilaamassa mun kanava, koska tänne tulee sitten musiikkia tänne kanavalle sitten takaisin. Mulla oli vähän aikaa silleen, että mä tein toiseen kanavaan musiikkeja, mutta tänne tulee sitten musiikkeja. Ja mä aion myös tehdä musiikkivideoita. Kyllä, musiikkivideoita. Joskus, ja jos joku kaveri tai joku vanhempi pystyy kuvata, niin mä sitten voin tehdä musiikkivideoita. Mutta kuitenkin, edes muuta, se on morjens.